se valtava kauneus, mitä pitää vaalia, ja sitten just se herkkyys on molemmat semmoisia asioita, minkä takia tulee olla tarkkana. Ja se on tosi hienoa, että toistaiseksi ihmiset on saanut vapaasti mennä, että sitä ei ole tarvinnut niinku kuitenkaan niin vahvasti ohjata sitä ihmisten siisteyttä. Vähintäänkin valistustyötä varmaan tarvitaan jatkossakin, jotta näin tämä säilyy. Mä oon purjehtunut ihan vauvasta asti vanhempien kyydissä, mutta siitä sitten saumattomasti teini-ikäisenä vähän omatoimisemmin kavereiden kanssa ja nyt näitä perhepurjehduksia. Tyypillinen reissu on sellainen, että me käydään täällä Björkössä johtuen siitä, että se on monelle, ketkä meillä tulee myös mukaan kyytiin, niin vähän sellainen pyhiinvaelluskohde. Sitten mennään paitsi lasten, niin tosiaan niiden muiden mukana olevien ehdoilla, että kuka pitää mistäkin satamasta hakea ja mihin palauttaa. Ja ne määrittyy sitten sekä sen kautta että myös sit ihan säiden mukaan, että mihin tuuli kuljettaa. Jos haluaa palveluita, niitä paikkoja löytyy. Jos ei halua palveluita, haluaa yksityisyyttä, löytyy luonnonsatamia. Ihan mahtavaa sekä itselle, lapsille, koirille, kaikille löytyy tekemistä. Luontoaspekti on vahvasti mukana. Se on ikään kuin niinku liittyy itsestään selvästi siihen asiaan, tai se on yksi syy, miksi mieli lepää. Saariston palveluista me käytetään septityhjennystä, erilaisia jätepisteitä ja vessoja. Sitten tietysti niissä paikoissa, missä on mahdollista saada sähköä ja vettä, niin aika ajoin täytyy semmoisiin pysähtyä ja hyödyntää niitä. Se olisi ikävä olla reissussa pidemmän aikaa niin, että roskapussi on siitä luora täynnä. Ja kun se olisi itselle selvää tietenkin, että niitä ei voi mihinkään noin vaan jättää, niin sitten se olisi sitä. Sitten oltaisiin haisevien jätteiden kanssa, ties kuin pitkään liikenteessä. Me ollaan kanssa totuttu tosi hyvään. Sitä pitää ikään kuin jo itsestäänselvyytenä. Se voi olla sen takia, että kaikki ei ehkä ymmärrä eikä arvosta niitä palveluita, kun ne on jo niin pitkään ollut. Eihän tätä mieletöntä kokonaisuutta sovi pilata. Tämä on niin käsittämätöntä ja niin ainutlaatuista. Välillä sen tajuu silloin vasta, kun on ulkomainen vieras mukana. Mutta kyllä sen onneksi niin kuin tällä ei ainakin vanhemmiten tajua itsekin, että tämä on niin poikkeuksellista tämä meidän saaristo.